Moikka! Mä oon Katri ja mä haluan puhua teille tänään terapiasta. Eli siihen liittyy erilaisia mielikuvia. Terapia, eli jotkut ajattelee, että no sinne menee vaan hullut. Ja monet miettii, että no mä en tarvitse sitä. Ja mä olin aikoinaan just näitä ihmisiä. Ja jos puhutaan vaikka mun menneisyydestä, eli nuorena mulla oli henkisiä ongelmia ja mä olisin tarvinnut silloin terapiaa, mutta mä pelkäsin, että se diagnoosi määrittää mut ja se määrittää sen mun tulevaisuuden, että mä en enää tule saamaan töitä ja mä en pysty enää tekemään asioita samalla tavalla, jonka takia mä en sitten mennyt sinne. Mutta pari vuotta sitten mä menin sinne ja mä jotenkin oletin, että no mä saan diagnoosin ja ehkä jotain lääkitystä, mutta se ei ollut sitä, vaan se oli paljon niin kuin toimivampaa. Eli se auttoi mua ymmärtämään sen maailman, miten mä näin asioita ja miten mä ajattelin, että asiat menee tässä ympärillä ja miten ihmiset toimii esimerkiksi. Ja ne oli hyvin paljon semmosia, niin kun, jotka liittyi mun arvottomuuden tunteeseen, eli mä oletin, että ihmiset on niin kun, tavallaan, että se mitä palautetta mä saan, että se määrittää mua, mutta se ei ole niin, koska mä itse päätän, mitä mä haluan ottaa vastaan ja mikä niin kun, tekee minusta minut. Mutta eli siellä annettiin uusia näkökulmia niin kuin maailmasta ja niin kuin, tavallaan niin kuin ymmärrys siitä, että mä voin myöskin itse päättää, minkälaista elämää mä haluan elää. Ja siis ne oli tämmöisiä työkaluja, just että esimerkiksi just niin kuin tunteiden hallintaan liittyen. Eli ja se ei tarkoita sitä, että mä oon ihan en pysty hallitsemaan tunteita, vaan esimerkiksi pelko on hyvin tämmöinen normaali tunne ja niin kuin tämmönen, mikä meillä kaikilla ihmisillä on, pelko erilaisiin tilanteisiin. No, mulla esimerkiksi on erilaisiin ihmisiin, mulla on tiettyjä pelkoja vielä, mutta se ei määritä mua ihmisenä ja mä pystyn nykyään hallitsemaan niitä paljon paremmin ja mä pystyn toimimaan sillä tavalla, miten mä haluan toimia ja se tuo mulle niin kuin, hyvinvointia ja mä oon paljon onnellisemmin siitä johtuen. Ja Tämä, minkä takia tämä on mulle tärkeä aihe, on se, että koska mun mielestä terapia tekisi meille kaikille hyvää edes kokeilla sitä, koska se, että me voidaan itse hyvin, niin se heijastuu myöskin muihin. Eli silloin me kokonaisvaltaisesti voidaan paremmin ja se on se asia, mikä niin kuin mulle hyvin tärkeää, että me voitaisiin kaikki paremmin. Ja siksi mä pyydänkin, että jos sulla on jotain hyviä kokemuksia terapiasta, voisit kertoa siitä niin kuin omasta kokemuksesta, omasta fiiliksistä, että miten se on auttanut ja mitä se on tuonut sulle konkreettisesti. Ja tätä kautta me voidaan niin kuin, tuoda sitä ymmärrystä terapiasta, että se ei ole mikään paha asia, se ei ole asia, mikä on pelkästään tietynlaisille ihmisille, vaan se voi antaa meille kaikille jotain. Joten kirjoita ihmeessä. Kiitos.